jos mä nyt voisin aloittaa uudestaan oman amatööriurani ja ammattilaurani, niin kyllä mä osaisin varmaan paremmin kuin silloin. Ne virheet, mitä mä oon tehnyt, niin mä en tekisi ne. En mä tarkoittaa, että laskee käden alas, toinen pääsee lyömään, vaan ne elämässä olevia virheitä. Hän on Olli Juhani Oskari Mäki, suomalaisen nyrkkeilyn legenda. Ainoa suomalainen nyrkkeilijä, joka kautta aikojen on voittanut Euroopan mestaruudet niin amatöörinä kuin ammattilaisena. Olli Mäki, Kokkolan leipuri, syntyi jouluna 1936 Vienon-Maria ja Oskari Mäen kolmilapsisen perheen toisena lapsena. Isä Oskari oli autonkuljettaja ja äiti Vieno leipuri. Urheilulliset lahjat Olli peri äidiltään, joka oli yksi piirin parhaita hiihtäjiä. Kiinnostus nyrkkeilyyn heräsi jo hyvin varhaisessa vaiheessa leirillä, jossa pienikokoinen tukeva Olli käytti saamiaan lahjoja ensimmäisen kerran. Siellä yksi semmoinen isoin poika tuli minusta päälle ja mä muistan, mä jotenkin aina vasemmalla kädellä suojasin, kun se löin oikealla sitten aina häntä nenään ja sitten siltä alkoi tulee verta nenästä ja sitten joku sanoi, että tuosta pois tulee varmaan nyrkkeilijä, kun se on hyvä suojaamaan. Ja sitten mulle jäi semmoinen mielikuva sitten, että jos mä sitten on niin hyvä suojaamaan ja olemaan. Voimistelu- ja urheiluseura Kokkolan Jymy perustettiin vuonna 1919. Alkuvuosinaan seura tunnettiin erikoisesti voimistelusta ja jääpallosta. 1950-luvulla Jymyn joukkue pelasi jääpalloa aina Suomen mestaruustasolla. 1940-luvulla kuvaan tuli perinteisten lajien rinnalle myös nyrkkeily, josta tuli myöhemmin seuran menestynein laji. Seuraan liittyivät sellaiset tunnetut suomalaiset nyrkkeilijät kuten Taisto Tuominen, Olli Mäki, Väinö Järvenpää ja Paavo Roininen. Nyrkkeilijöitä valmensi legendaarinen valmentaja Arvi Jormakka. Jymyn tallin tai Jormakan tallin menestyneen nyrkkeilijä oli Olli Juhani Oskari Mäki, joka liittyi seuraan 1943 ja otteli ensimmäisen ottelunsa vielä samana vuonna 7-vuotiaana alle 35 kilon sarjassa. Lauantaina oli silloin koulua ja opettajalta pyysin lupaa sitten, että saanko mä olla pois koulusta lauantaina, kun mä menen tuonne kilpailemaan tuonne Kalajoelle. Niin opettaja sanoi, että joo, että saat olla, mutta sitten muista sitten, että sun pitää tuoda palkinto kouluun. Sitten, jos saat palkinnon, niin tuo se kouluun mukana, että he näkee, että se on ollut kilpailussa. No, ei se mitään. Mä olin sitten siellä ja sitten mä olin vielä voittanutkin sitten otteluni siellä ja muistan, oli pikkuinen fingerboardi tommonen ja opettajalle sitten näytin, että olisi kysy ensin multa, no niin, olitko sä siellä? Mä olin. No, oliko siellä ottelu? Mä olin. No, mitenkäs sulle meni? Että mä voitin. Voititko? Onko sulla palkinto? On. Sitten mä palkinnon näytin ja sittenhän se oli semmoinen juttu, että mustahan tuli heti Kokkolassa tavallaan niin pikkupoikaan ja tämmöistä vähän isompikin poikaan sankari, kun mä olin voittanut jäsenten välissä palkinnon ja se oli pitkä aika meidän piirungin päällä se palkinto ja isäkin katsoi sitä niin aina sitä mun palkinto mun isäni. Eka ja toka luokalla mulla oli voimistelu jotain, ei kellään mulla ollut voimistelu 6 kuin mulla. Kun mä en tykännyt, kun siellä voimisteltiin nämä heilu keinu niin korkealla ja tämmöisiä, mä en tykännyt siitä sitten kun alettiin pelaamaan jalkapalloa ja tuommoista ja koripalloa, niin sitten mulla voimistelunumero vähän nousi ja sitten kyllä mulla nostettiin sen nyrkkeilyn takia nostettiin sitten voimistelunumero, mutta ei mulla koskaan ollut semmoisia huippulukuja niin kuin nykyisin. Joillekin oppilailla on 9 ja 10 voimistelussa. Meillä oli semmoinen 8 oli semmoinen maksimi, kaikkein korkein mitä annettiin. Olisi pitänyt olla aivan maailmanmestari, niin kun olisi saatu suurempia numeroita. Olli Mäen esikuva ja idoli oli Taisto Tase Tuominen. 1930 Kemissä syntynyt kansainvälisen tason nyrkkeilijä, joka muutti Kokkolaan ja harjoitteli Jymyn tallissa 1940-luvulla. Taisto Tuominen oli ensimmäinen nyrkkeilijä Kokkolan Jymyssä, joka voitti Suomen mestaruuden 1952 57 kilon sarjassa. Kyllä Taisto Tuomisen ansiosta tämä Kokkolan nyrkkeily se nousi aivan
Se nousi aivan sinne ja Taisto oli mun semmoinen esikuva. Hän nyrkkeili sillä tavalla ja mä otin sen kanssa matsiakin ja sitten muutama kerran kerkesin voittaakin sen. Enimmäkseen hävisi, mutta ainakin sen kerran pari voitin. Että. Varsinainen nyrkkeilyn nousukausi koettiin Kokkolassa 1940-luvun lopulla, kun Sortavalassa 1920 syntynyt entinen aktiivinyrkkeilijä Arvi Jormakka muutti paikkakunnalle ja aloitti valmentajana Kokkolan Jymyssä. Nyrkkeilyyn hän oli saanut kosketuksen Sortavalan ponnistuksen ja Helylän voiman saleilla 1930-luvulla. Molempiin sotiin niin talvi- kuin jatkosotaan osallistunut ja Vielijärvellä haavoittunut veteraani eli parhaat vuotensa sotilaana armeijan leivissä. Mä olin vähän tommonen rämäpäinen ja kauhean sisukas ja sukulaista yksi Rauni Soini. Hän oli mies, vaikka nimi tuntuu Rauni naisen nimeltä, mutta hän oli kiinnostunut mun nyrkkeilystä. Hän oli käynyt nyrkkeilyohjaajakoulun ja silloin mä muutin Sortavalan ponnistukseen, koska asuttiin siinä Helylän ja Sortavalan puolivälissä ja siitä oli noin 3-4 kilometriä, mihin paikkaan kaupungissa halusi mennä. Niin liityin Sortavalan ponnistukseen ja siellä sain nyt nyrkkeilyopetusta ja siitä lähti se nyrkkeilyalku kiinnostaa ja siitä tuli tämä sota-aika ja sotaväessä oli jonkun verran nyrkkeilyharrastusta saatiin, mutta sitten sodan loppuvaiheessa, kun päästiin Syvärille, tuli semmoinen välirauha, tai semmoinen rintamalla semmoinen vähän hiljaisempi olo, ja niin siellä oli aikaa harrastaa nyrkkeilyä ja muutakin urheilua. Sota-ajasta Nyrkkeilyliitto pääsi hyötymään sillä tavalla, että asemasodan vaiheessa nyrkkeilyä harrastettiin rintamaolosuhteissa varsin paljon ja myöskin niin, että nyrkkeilyllä oli päätoiminen armeijan palkkaama valmentaja Niilo Somerkoski. Ja tämä merkitsi käytännössä sitä, että sodan jälkeen nyrkkeily koki ennennäkemättömän nousun. Arvi Jormakka nyrkkeili aktiiviuransa aikana 150 ottelua. Kirkkaimpana saavutuksena Suomen mestaruuspronssi 1950 73 kilon sarjassa. Äitini veli, joka oli meillä sattu asumaan silloin, niin hän puhui, että Kokkolaan on muuttanut tämmöinen kuin Jormakka Karjalasta, sieltä Viipurista tai Sortavalasta ja se on alkanut pitää nyrkkeilyharjoituksia ja sitten että, niin meidän äiti sanoi, että sunhan pitää mennä sinne kanssa. Mun äitini oli se, joka mun ajoi niin kuin tavallaan salille. Ja kun vaimo oli illat työssä, hän oli ravintolassa tarjoilemassa ja mulla oli aikaa niin paljon, mä ohjasin poikia jopa 5 kertaa viikossa ensimmäisenä vuosina, kun ei ollut muita niin kuin nyrkkeilystä niin perillä olevia. Tässä on apua heistä. Arvi oli semmoinen meidän kaikkien nyrkkeilyiden tavallaan isä. Että Arvi oli tommoinen, että se ei likellekään Arvia ei tunnustettu koskaan sillä tavalla, että se olisi niin hirveän tekniikan opettaja, mutta Arvi oli semmoinen kasvattaja. Ja sitä mä pidin hirveän tärkeänä. Se aina sanoo Arvi, että käytti semmoista sanaa, että ei tällä kasvateta, miten se sanoo, että nyrkkeilijät vaan ihmisiä. Arvi Jormakka näki heti Ollimäen iskuissa poikkeuksellisen älyn, nopeuden ja leikinomaisuuden. Eli juuri niitä ominaisuuksia, joita kehässä tarvitaan. Lisäksi Arvin ja Ollin välinen tiimityöskentely oli esimerkillistä. Yhteen hiileen puhaltamista ja ystävyyttä, joka kesti läpi elämän. Sitten Arvi oli semmoinen, joka oli sikäli erikoinen valmentaja, että hän opetti myöskin elämään, että semmoista elämän viisautta, että se ei ole pelkästään nyrkkeily, vaan elämässäkin pitää olla kunnollinen. 1951 Olli Mäki päätti ottaa nyrkkeilyn tosissaan ja panostaa harjoitteluun. Tuolloin vartaloltaan lyhyt, vahvarakenteinen Mäki joutui kohtaamaan vastustajia,
jotka olivat häntä huomattavasti kookkaampia, mutta se ei Ollia haitannut. Se ei ole mitään itsekehua, mutta mä kuitenkin pystyin ottelemaan melkein kaikkien kavereiden kanssa. Meillä oli Aaltosen Pentti, joka oli raskaan keskisarjan kaveri ja Kyösti YK. Me otettiin niiden kanssa matsia paljon, joka oli Arvi pani ottelemaan, oli pakko ottaa vähän isompien kanssa, näki minkälaista se on, että se oli hirveän hyvä, että sitä kehittyi sillä tavalla monipuolisesti, kun sai ottaa monenlaisten kavereiden. Jos otti aina samaan kaverin kanssa, niin se oli helppoa. Että meillä oli niin monenlaisia kavereita. 1952 Jorma Kantali sai riveihinsä merkittävän vahvistuksen, kun Iissä 1933 syntynyt vasenkätinen iskijä Väinö Väiski Järvenpää liittyi mukaan Kokkolan jymyyn. Minä joskus kävin täällä Kokkolassa, kävin vuonna 50 nyrkkeilykilpailut, oli täällä syksyllä tuolla vanhalla kaupungin talolla. Ja Arvi näki, kun mä nyrkkeilin siellä, niin ehkä kilpailun jälkeen tuli ja sanoi, että kyseli, että miten minä Iissä pystyn harjoittelemaan ja sanoi, että tuu tänne Kokkolaan. No en minä sen kummemmin ajatellut sitä asiaa, mutta sitten vuonna 1951 mä kävin taas täällä näin. Arvi taas houkutteli mua. Sitten minä en vieläkään ajatellut sitä. Vuonna 1952 sitten Iissä oli nyrkkeilykilpaat ja Arvi sitten pani poikia tulemaan Iihin nyrkkeilemään. Ja sitten ne pyysivät, sanoivat, että Arvi käski tulla nyt minun Kokkolaan. Nyt ensi pyhänä on Suomen mestaruuskilpailut, niin samalla reissulla jäät tänne Kokkolaan sitten. Hän oli semmoinen arvaamaton taka. Hän oli yllätyksellinen ottelija, että sitä oli vaikea niin vastustajan tietää. Ensinnäkin hän vasenkätinen nyrkkeili sitä oikein kylki edellä ja se on yleensä normaali nyrkkeilijä, kun tyyli on tämmöinen vasen edellinen. Se on semmoinen yllättävä. Ja sitten hän oli sitä kehittänyt sitä tyyliänsä niin paljon pitkälle ja hän oli myöskin nopea lyömään ja arvaamaton, mutta hän pärjäsi sillä ja hyvä kuntoinen. Hän oli nimittäin nuorempana hiihtänä erittäin paljon. Hän joutui ratkaisemaan siinä, että lähtikö hän hiihtäjän tielle vai lähtikö hän nyrkkeilijän tielle. Tämä nyrkkeily sitten veti pitemmän korren. Ja hänellä oli hyvä kestävyys ja kaikki ominaisuudet tulla hyväksi nyrkkeilijä. Väiskillä oli erinomainen jalkatyöskentely, hyvä iskujen kestävyys ja kyky iskeä tehokkaasti ja ilmiömäisellä nopeudella molemmilla käsillä. Paavo Pivo Roininen, Utajärvellä 1935 syntynyt kolmas kova kokkolalainen, liittyi jymyn talliin vasta 20-vuotiaana 1956. Pivo oli tarkkasilmäinen, nopea ja ennen kaikkea kovalyöntinen nyrkkeilijä, jonka iskut lähtivät vaivattomasti ja niissä oli osoite kohdallaan. No, Paavo oli semmoinen nuorena poikana. Hän oli täältä maaseudulta kotoisin ja tuli sitten Kokkolaan ja hän kävi biljardia pelaamassa ja jopa poltteli tupakkaa ja sitten hän oli juoksupoikana erässä vaatetusliikkeessä ja sitten kun kerran tuli nyrkkeilysalille ja sanoi, että saako hän nyrkkeillä täällä myöskin. Mä sanoin, no sikälikö nyt jotakin osaat sopia se tänne. Ja se oli keskiviikkopäivä ja sitten ne rupesi puhua, että pyhänä on kilpailut Kalajoella, että ketään lähtenyt. Minä sitten, että no minä tietysti. Oli yhden kerran ollut siellä harjoituksessa sitten, niin lähdin sitten sinne mukaan. No sehän tiesi, miten siellä käy sitten. Ei sitä jaksanut kuin yhden erän otella. Ollut se vaan, se niin kuin otti mukaansa heti sitten, että minä lähdin niin kuin aika nopeasti siitä sitten, että minä pitkään ehtinyt harjoitella ennen kuin mä olin mukana. Ja sitten menin nuorten Suomen mestaruuskilpailuihin ja tuli siellä voittoja. Hän oli erittäin uskollinen harjoittelija ja myöskin meillä oli siihen aikaan huonekaloliikkeessä meillä oli verstaja sieltä myynti. Hän kävi joka ruokatunti mulla. No mä aina arvostelin häntä ja nuustelin hänen elämäntapoja ja sitä on hyviä ohjeita. Hän tuli joka päivä niin kuin mun rippituoliin
Ja tällä viisiä sitten mä kehitin hänen luonnettaan ja tietysti innostin häntä nyrkkeilemään, koska näin, että hänellä on niitä mahdollisuuksia. Hän oli erittäin tarkka silmä, hän oli biljardipelaaja. Hän oli biljardissa varmasti yksi Kokkolan parhaita. Hän oli hyvin tarkka silmä ja oli nopeaa ja sitten kova lyöntinen. Se on hyvin paljon sattumaa myös, että samanpainoisia tulee ja saman veikkaisia nyrkkeilijöitä. Ne kaikki kehittyy toinen toistensa avulla ja tietysti valmentaja pitää olla tarkkana ohjatessa heitä, että heistä tulee jonkinlaisia nyrkkeilijöitä. Aina on ratkaisevaa sitten se innoittaja, vetäjä, valmentaja, joka on siellä takana. Ilman tällaista henkilöä ei tuloksia tule ja mitä niin kuin Arviin tulee, niin hänessä oli yksi sellainen piirre, että hän oli niin kuin isä näille pojille. He olivat niin tasapainoisia, että jokainen harjoitusottelu oli niin kuin kilpailuottelu. Monessa kilpailussa ei ollut niin hyviä kilpailuotteluja kuin meillä pojat otti harjoituksessa. No niin Arvi väitti, mutta ei me sitä tykännyt sen kummemmin. Se meistä oli mukavaa ja sitä vedettiin sitten joskus, kun tuntui mukavalta, eikä sitä koskaan tapeltu. Se joka tappelualossa oli harjoittelu, sellaista teknillistä harjoittelua oli siinä mitä oli ja kovuutta piti saada. Se on yleensä, että harjoitteluhan pitää olla kovempaa kuin kilpailu. Joskus pitää olla sitäkin ja me otettiin joskus sitä ja se oli hyvä tulos, tuli myös sitten kilpailussa. He olivat kyllä erilaisia tyyppiä, jokainen niin kuin urheilu ja nyrkkeily ulkopuolella. Ja ajattelutapa oli erilainen, mutta hyvin huumoristinen ja he sopeutuvat keskenään kaikilla viisiin hyvin. Ja me yleensä otti sellainen nippu kavereita, että me sovittiin kaikessa hyvin. Ja joka kerta kun he lähtivät maaotteluun, meillä oli aina ylimääräisiä harjoituksia joka aamu. He kävivät aamulenkin, tekivät ennen maaottelua ja sitten joka ilta käytiin nyrkkeilemässä ja otettiin milloin tekniikkaa, milloin mitäkin nyrkkeilyyn kuuluvaa. Ja tällä viisiin heistä sitten kehittyi Suomen maajoukkueessa ikään kuin runko, koska jokainen voitti 10 maaottelua peräkkäin ja se on saavutus Suomen historiassa sekin. Että Arvi oli semmoinen idea tuossa nyrkkeilyn kehittämisessä, että se pidettiin ensin se kova jumppa ja toiset niin kuin Hesassakin ne Helsingin nyrkkeilijät, niin ei ne jumppaa, ne alkaa heti ottelemaan matsia, mutta me pidettiin kovat jumpat ensin ja sitten vasta oteltiin. Että me oltiin niin kuin valmiina jo verrytelty ja kaikilla tavalla ja yleensä nämä keskimäärin aina nämä silloin Kokkolan jymyn nyrkkeilijät, niin kyllä meidän nyrkkeilijät melkein aina voitti viimeisen erään. Ja se oli semmoinen niin varmasti voiton avain, jos mä sanoisin tällä tavalla vieläkin tänä päivänä, että jos jaksaa, niin viimeisessä erässähän tapahtuu, kato siinä ne erot tulee niin suuret. Ensimmäisessä ja toisessa erässä, kun on tasavekisiä, mutta sitten kun yksi väsähtää, niin siihen tulee suuri ero. Tämän Kokkolan työväentalon pihassa oleva painikämppä toimi Jymyn nyrkkeilytallin harjoituspaikkana. Sen mitat olivat vain 5x7 metriä, eli sinne sopi juuri nyrkkeilykehä pystyyn. Talvella tämä harva lautarakennus oli kylmä, vaikka sitä yritettiin lämmittää huoneen nurkassa olevalla puulämmitteisellä kaminalla. Joo, saivat niin hyvää harjoitusta meillä siellä nyrkkeilykämpässä, sanottiin nyrkkeilykämppä, se piharakennus, mikä vieläkin semmoinen parakki ja kovin kylmä ja kehnohan se oli, mutta ei se kato missä se mestari syntyi. Suuren yleisön tietoisuuteen Olli Mäki tuli ensimmäisen kerran 17-vuotiaana TUL:n liittojuhlien kansainvälisissä nyrkkeilykilpailussa keväällä 1954. Tuolloin Olli kohtasi höyhensarjan loppuottelussa venäläisen kaksinkertaisen Euroopan mestaruuskilpailujen loppuottelijan Aleksander Sassulin. Olli otteli tarkasti ja hävisi tuolle kokeneelle venäläiselle vain niukasti pisteen.
Mä olin 17-vuotias, että mulla oli otteluita hirveän vähän silloin, että se oli kaikille yllätys, että mä ottelin niinkin hyvin. 1950-luvun alussa Ollin vanhemmat Viena ja Oskari perustivat oman leipomon, joka toimi tässä talossa sen pohjakerroksessa. Yrityksessä työskenteli mäen koko perhe, myös Olli. Siitä hän saikin myöhemmin lisänimen Kokkolan leipuri. Vaikka Ollin tehtävänä oli toimittaa pullat aamuvarhain kauppoihin ja kioskeihin, onnistui häneltä myös munkkien ja viinerien teko. Nyrkkeilyssä Olli nousi välittömästi Suomen huipulle ja oli vuodesta 1955 lähes lyömätön. Ensimmäinen Suomen mestaruus tuli vielä samana vuonna, kun hän loppuottelussa löi Pentti Rautiaisen, 1953 vuoden höyhensarjan Suomen mestarin. Pentti Rautiainen voitti vielä samana keväänä Euroopan mestaruuspronssia Berliinissä 60 kilon sarjassa. Ilmeisesti se oli siitäkin, että kyllä Arvi Jormakka piti sen kuntopuolen hyvän, että meillä oli kaikilla hyvä kunto, se huolehti siitä aika tavalla, se kysyi sitten lenkkiä, että miten lenkillä, miten meni, mitä matkaa juoksit ja paljon otit sitä ja paljon oli pulssia ja vaikka Arvi ei ollutkaan niin kuin hirveän tarkka tuosta pulsseista, tämmöistä, kun se on nykyisin valitettavasti on vähän lähtenyt väärällä olla, kun kaverit juoksee ja pulssimittari kädessä, se on naurettavaa. Kyllä sen tuntee, jos tuntuu, että alkaa piippaamaan tai alkaa väsymään, niin kyllä sitä pitäisi sanoa jotkut muut sanoa kuin mittari. Jos mittarin mukaan juoksee, niin kyllä ainoastaan aikaa voi mitata silloin. Vuosina 1957, 1958 ja 1959 Olli voitti 60 kilon sarjassa 3 Suomen mestaruutta peräkkäin ja oli Pohjolaan paras 2 kertaa vuosina 1957 ja 1959. Ehkä heistä 3 Olli pani korkeammalle tavoitteen kuin esimerkiksi Roininen tai Järvenpää tällä viisiin. Olli latautui siihen niin paljon paremmin ja hänelle tuli sitten mahdollisuuksia voittaa Euroopan mestaruus amatöörinä ja sitä myöhemmin kävi ammattilaiseksi ja voitti siellä myöskin Euroopan mestaruuden. Vaikka Olli olikin kehässä lähes lyömätön, silti eräillä tahoilla arveltiin, onko hän vielä edustuskelpoinen EM-kisoihin. Olihan hänen tilillään vasta 3 maaotteluvoittoa, Puolaa, Neuvostoliittoa ja Itävaltaa vastaan. Viimeksi Olli Mäki oli hävinnyt ottelunsa huhtikuussa Varsovassa maaottelussa uudelle puolalaiselle kyvylle Kasimir Patriorille 3-0, vaikka voittikin 3. erän selvästi. Mä oon aina yllättänyt vasemmalla suoraan nappaamaan kavereita, vaikka mulla on ollut lyhyt, niin mä oon aina pystynyt aina livauttaa siltä välistä. Ja se on ollutkin monelle yllätys, että kun pojat tulee kehästä veri näässä ja ajattelin, että kun mä oon niin lyhyt kaveri, että miten mä sillä oikealla vasemmalla suoralla lyön. Mutta kun mä olin opetellut sen, että mä otin aina sen askeleella sen lyönnin, niin mä opin sen hirveän kaukaa lyömään. Ja se oli mun valmentajan hyviä oppeja. Suomen amatöörinyrkkeilyn ensimmäinen Euroopan mestaruus hopeamitali tuli sitten kesäkuun alussa 1957, kun Olli Juhani Oskari Mäki kautta aikojen toisena suomalaisena taisteli tiensä loppuotteluun. Prahassa käydyssä mestaruusottelussa tämä rohkeasti hyökkäävä, sisukas ja erinomaiset kilpailijan henkiset voimavarat omaava suomalainen hävisi loppuottelussa toistamiseen puolalaiselle Kasimir Patriorille, joka valittiin kisojen parhaaksi uudeksi kansainväliseksi suurkyvyksi. Mä 57, mä voitin Pohjoismaiden mestaruuden, siis 57 mä olin euromestaruuskilpailussa 2. Silloin mä hävisin tälle puolalaiselle Patriorille loppuottelussa. Se oli tasainen ottelu, mutta tunnustan, että hävisin, oli huonompia. Se oli kerkes saada paljon enemmän osumia. Siihen aikaan mä koko ajan menin vaan päälle, mulla oli se tyyli silloin, mä painoin jauhoja päälle. Ja sitten meni alta pois ja liikkui ja otti sieltä pisteet. Tuolloin ei vielä tiedetty, että vaikka Olli tämän jälkeen nyrkkeilikin vielä 3 vuotta amatöörinä, oli tämä viimeinen tappio paita päällä oteltaessa. Yksi asia oli kuitenkin selvää, eli se, että tämä 20-vuotias kokkolalainen leipuri oli tehnyt lopullisen läpimurron Euroopan nyrkkeilyn huipulle.
Amatööriuran huippuhetki sattui Ollin kohdalle vuonna 1959, kun Olli voitti Euroopan mestaruuden Sveitsin Luzernissa ja palkittiin samalla Euroopan parhaana nyrkkeilijänä. 59 sen jälkeen mä olin jo ottanut muutamia maaottelussa voittanut ja sitten oli siellä se ottelu Patsiöriä vastaan, niin silloin mä en lähtenytkään enää hyökkäämään. Mä jäin vaan varttumaan ja odottelemaan ja katsomaan pikkusen mitä se tekee ja sitten se hermostui sitten ja alkoi hyökkäämään, sellainen nyrkkeilijä, joka on puolustusnyrkkeilijä, niin harvat osaavat hyökätä. Ja hän ei osannut sitten yhtään. Mä pääsin muutaman kerran kontraamaan siinä ja sitten se olikin mun semmoinen triumfi tavallaan ne EM-kilpailut. Mä otin siellä 5 ottelua. Kehässä tämä 20-vuotias kokkolalainen raivasi tiensä helposti loppuotteluun. Mestaruusottelussa hän sai vastaansa edellisten Euroopan mestaruuskilpailujen höyhensarjan voittajan bulgaarialaisen Domidar Velinovin. Tosin mestaruus tuli vasta tiukan ja tasaisen 3. erän jälkeen, jossa Olli ei antanut mitään ilmaiseksi. Mut palkittiin siellä sitten tekniikan nyrkkeilijänä siellä. Se oli mulle semmoinen tavallaan semmoinen jos käyttää sanaa, että oikeastaan kaikkein hienoin asia. Vaikka mä ammattilainen voitin Euroopan mestaruuden, niin ei musta tuntunut ollenkaan niin hyvältä kuin silloin kun amatöörinä voitin. Että yllättävää se oli, että vaikka ammattilainen voitin Euroopan mestaruuden, niin ei tuntunut liikääkään niin hyvältä kuin silloin kun amatöörinä voitin. Niin se oli kuitenkin Pohjoismaissa yleensä siellä italialaiset ja venäläiset ja saksalaiset voitti niitä mestaruuksia, että Pohjoismaihin ei tullut paljon niitä mestaruuksia koskaan. Muistan erittäin hyvin vuoden 1959, jolloin Luzernissa suoritettiin Euroopan mestaruuskilpailut ja oli siellä joukkueen johtajana ja siellä oli kaiken huippuhan oli se, että Olli Mäki voitti Euroopan mestaruuden, eikä vain se, että hän voitti mestaruuden. Hänet valittiin kisojen parhaaksi nyrkkeilijäksi, joka oli minusta Suomen nyrkkeilylle erinomaisen suuri ansio. Ja tietysti sen tämän saavutuksen takana oli sitten Arvi Jormakka, jota kutsuttiinkin Kokkolan noidaksi, joka loi tämän Kokkolan tallin suuren mainen Paavo Roinen ja Väinö Järvenpäät ja nämä yhdessä. Ja se vielä tästä EM-kisan matkasta oli aivan suuremmoista nähdä, kuinka suuremmana urheilija Olli Mäki oli, kuinka hän otti sitten tämän voiton vastaan. Se niin hienosti ja kaunilla tavalla ja toi mieleeni toisen samanlaisen urheilijan Pentti Hämäläisen. Tämä amatöörien Euroopan mestaruus oli Suomen nyrkkeilyhistoriassa vasta toinen. Ensimmäisen mestaruuden oli voittanut toinen suomalainen legenda GP eli Gunnar Berglund vuonna 1934. Ei se ollut mikään yllätys enää mulle se voitto. Kaikki muutkin laskivat notereista meikälle, kun mä olin voittanut maaottelussa näitä kavereita, niin mä olin niin tavallaan jonkinnäköinen voittajakandidaatti silloin. Rooman olympiakisojen alla 23-vuotias parhaassa amatööri-iässä oleva Olli Mäki oli hyvässä kunnossa. Ja yleisesti odotettiinkin, että Kokkolan leipuri tuo kultaa Roomasta. Kyllä mä reenasin, että kyllä mä olisin ollut omasta mielestäni periaatteessa aika hyvässä kunnossa siihen aikaan, kun se Rooman olympiakisat oli. Että kyllä se joka päivä meillä oli sellainen systeemi, että 3 kertaa salille, 3 kertaa lenkille. Ja se Arvi, meidän valmentaja, piti aina sitä lenkkiä hirveän tärkeänä, että se ei ollut niinkään tärkeää, että jos oltiin salille joka päivä, vaan se, että lenkille piti käydä, koska siellä sai sitä kuntoa. Olli joutui tuolloin kuitenkin poliittiseksi pelinappulaksi, eikä voinut näin periaatteellisista syistä osallistua kisoihin. Kun minun olisi pitänyt liittyä Nyrkkeilyliittoon, vaihtaa urheiluseuraa ja minä sanoin kerta kaikkiaan, että jos minä en suomalaisena pääse sinne, Suomen kansalaisena, niin sitten minua ei tarvitse valita. Nämä monet en mä sano vastustajat, mutta jotka eivät minua oikein hyväksyneet, niin sanovat, että hyvä se oli minun sanoa silloin, kun mä aloin ammattilaiseksi samana vuonna. Mutta mä aloin sitten vasta Rooman olympiakisojen jälkeen.
Että en mä silloin ollut olympiakisojen aikaan ollut ammattilainen. Mä olin vasta sitten olympialaisten jälkeen ammattilaiseksi. Se oli semmoinen meikäläinen semmoinen aivan puhtaasti taloudellinen kysymys. Ja sitten toisaalta oli se, että kun mä en päässyt sitten amatöörinä näyttämään koko maailmalle kykyjä, niin tässä ammattinyrkkeilyssä pystyin. Ja mun ei tarvinnut mihinkään liittoon muuttaa. Kun nämä perusteli nämä nyrkkeilijät edustajat perustelivat tämän sillä tavalla, että kun yksi liitto vaan Suomessa voi edustaa maata jossakin kansainvälisessä kilpailussa, niin ja se jäsenkortti oli Suomen nyrkkeiliitolla. Käytännössähän me oltiin aina liitännäisjäseniä silloin aikaan, kun oli maaottelut. Niin olisi voitu tehdä nytkin liitännäisjäseniä, mutta nyt haluttiin täysjäsenyyttä. Ja se olisi edellyttänyt sitä, että minä olisin joutunut eroamaan omasta seurastani ja muuttaa eri liittoon. Ja sitä mä en hyväksynyt missään tapauksessa, koska se oli niin kuin kieroa. Olisiko Olli voittanut olympiakultaa jää ikuiseksi arvoitukseksi? Jotain tietysti kertoo se, että kultaa voitti puolalainen Kasimir Patslior, eli sama mies, jonka Olli raivasi tieltään vuotta aiemmin voittaessaan Euroopan mestaruuden. Jälkeenpäin tietenkin se jollakin lailla sitten pikkusen harmittaa, mutta se on mä oon jättänyt sen omaan arvoonsa, koska mä laskin, että kyllä ei parempi olla että kuvitella, että menettelee oikeudenmukaisesti koska sieltä jäi siihen aikaan monta muuta kaveria pois, monta muuta hyvää kaveria pois, että ei se ollut minä ainut siitä, että sen takia mä en ollut yhtään huolissani. Olli Mäki otteli amatööriuransa aikana 270 kertaa, joista hävisi vain 15 ottelua. Pääosin nuo tappiot tulivat nyrkkeilyuran alkuvuosina. Rooman kisojen pettymysten jälkeen tapahtuikin se, mitä jo osattiin odottaa. Syksyllä 1960 Mäki teki ammattilaissopimuksen Elis Askin tallin kanssa. Monethan sanovat, että hyvä se oli mä en olla lähtemättä olympialaisiin, kun mä samana vuonna aloin ammattinyrkkeilijäksi, mutta kun minun oli pakko silloin aikaa ammattinyrkkeilijäksi, koska mä en saanut nyrkkeillä kansainvälisellä tasolla muuten, niin ammattinyrkkeilyssä ei kysytä mitä liittoa sä oot edustanut aikanaan, että kun sä oot Suomen kansalainen ja sille selvä. Ja sitten mä aloin Askin talliin ja enkä minä ole sitä katunut. Ensimmäinen Askin tallin tulokkaiden esiintyminen tapahtui messuhallissa 24. lokakuuta 1960. Olli Mäki voitti ensimmäisen 8-eräisen ammattilaisottelunsa pistein, kun vastaan asettui Ranskan Ardie Amatom. Kumma juttu, että vaikka tuntuu vähän itsekehulta, mutta mä kyllä monta kertaa, kun mä menin vaan päälle ja katsoin ja otin suojasi ja annoin tuohon lyödä ja kaverit löi siihen. Sitten mä menin ja otin sieltä takaisin sitten yhtäkkiä, kun olin ottanut suojauksen lyön, niin mä menin takaisin sitten. Olli Mäki voitti myös 7 seuraavaa ottelua. Niiden joukossa oli myös brittiläisen kansanyhteisön mestari Floyd Robertson. Sitten Suvio. Tiedät semmoisen nimen, suomalainen kultamitali-nyrkkeilijä, sanoo mulle aina, antoi semmoisen ohjeen ja arvii kans sitä tähdellisesti, että pitää vasen jalka mennä niin tunnustellen, niin kuin menisi heikolle jäälle, että kokeilla sitten mennä perään, kun tuntee se kestää. Että se oli niin aika hyvä, että kyllä mä semmoisia hyviä ohjeita sain. Nottinghamissa Olli Mäki koki ensimmäisen tappionsa. Höyhensarjan ottelussa, kun vastaan asettui maailmanlistalla 5. sijoitettu Howard Winston. Huonolle nyrkkeilijälle ei Olli hävinnyt, sillä tämä nasevia suoria Ollin otsaan napsinut Imperiumin mestari oli voittanut kaikki 27 käymänsä ottelua ja voitti myöhemmin sekä Euroopan että maailman mestaruudet. Tappioita seurasi tukkuhyviä otteluja, ja niinpä Ollille tarjoutui mahdollisuus otella maailmanmestaruudesta Davy Moorea vastaan. Elis Ask pohjusti Ollimäen ammattilaisuraa järjestämällä maailmanmestaruusottelun Helsingin Olympiastadionille 17. elokuuta 1962. Askin oman Euroopan mestaruusottelun vuosipäivänä. Ollimäen suurin huolenaihe oli ennen ottelua hänen oma painonsa, sillä höyhensarjan raja oli 57 kiloa 152 grammaa. Mäki oli otellut tuossa painoluokassa viimeksi amatöörinä
vuonna 1956, eli 6 vuotta aiemmin. Silloin kun mä amatöörinä olin nyrkkeillyt 2 EM-kilpailussa 60 kilossa ja sitten yhtäkkiä maailman parasta kaveria vastaan vetään 57 kiloa, niin kyllä mä tunsin sen, kun se oli eka se oli vasemman suoraan, niin tuo otsaan, niin mulla jalat tärisi, että mä oikeastaan, mutta keskimäärin kuitenkin mä sanon, että se oli kuitenkin maailman paras nyrkkeilijä se Dave Moore siihen aikaan. Kaikki kunnia hänelle, että tuskin mä olisin pärjännyt sille, vaikka mä en olisi painoa puottanutkaan, mutta ehkä se oli semmoinen opetus, että niin kuin isä sanoi aina, mun isävainaja sanoi mulle, että kuule, että mikään hevonen ei juokse ilman ruokaa. Se sanoi näin mulle, että se sanoi etukäteen, että mikään ei pelaa. Ja se sanoi, käytti aina sellaista moottoria, käytti se, että tiedätkö, että jos auto ei saa kunnolla bensaa, niin ei se vedä. Kun mulla on auto, mihin isä kanssa molemmat tultiin. Olympiastadionin maailmanmestaruusilta oli suuri urheilutapahtuma, vaikka Suomi ei vieläkään saanut omaa mestariaan. Höyhensarjan musta moukari Dave Moore kaatoi suomalaisen haastajan Olli Mäen elokuisena iltana 23 463 maksaneen katsojan edessä. Toisen erän puolivälissä pudotti Dave Mooren vasen oikea iskusarja Olli Mäen ensimmäisen kerran kanveeseen. Mutta kuullessaan kehätuomarin laskevan 7, Olli pyrki vielä sekapäisenä jatkamaan ottelua. Mähän putosin Peffalleni ja oikein takapuolella otti kipeitä ja mä en olisin jatkanut, mutta onneksi siinä oli niin fiksu tuomari, että ei antanut jatkaa. Mä olisin jatkanut kyllä sitä ottelua, mutta onneksi se tuomari oli sen verran ammattitaitoinen, että huomasi, että tuo kaveri ei enää kykenevä ottelemaan. Aivan oikein se oli, että se keskeytettiin silloin. Ollin päästyä jalkeille pudotti mestarin uusi iskusarja haastajan lattiaan. Ja tällöin oli ottelun lopputulos sinetöity. Kehätuomari antoi kuitenkin kamppailun jatkua vielä hetken Ollin toisen kanveesissa käynnin jälkeen, ennen kuin hän katsoi parhaaksi nostaa Dave Mooren käden ylös. Höyhensarjan maailmanmestaruusottelu kesti 5 minuuttia 31 sekuntia. Nyt jälkeenpäin voi hymyillä näille asioille, mutta silloin Dave Moore ottelun jälkeen ei sitä paljon naurattanut. Kyllä sitä oli aika tavalla totinen ja sitten kun kaikki sanoo, että se oli nyt Mäen nyrkkeilyn loppu, että se loppuu siihen nyt. Toisessa erässä tapahtunut tyrmäys oli ensimmäinen Olli Mäen nyrkkeilyuran aikana, mutta joskushan senkin on tapahduttava. Se ei ollut siis tyrmäys, jos sanotaan vaikka sanoa, että tyrmäys oli, se on semmoinen tyrmäys, jos kaveri makaa tuolla maassa ja lasketaan 10, niin kuin olet nähnyt monta kertaa, niin silloin se on, mutta jos kaveri on siinä vähän valmiina jatkamaan, niin se on tämmöinen keskeytysvoitto. Oli hyvä, että se ei antanut jatkaa, mä olisin jatkanut vielä ottelua, että ei se oli minun onni. Olli Mäki ei masentunut tappiostaan, vaan elämä ja ura jatkui, toisin kuin Dave Moorella, joka vajaa vuosi Helsingin maailmanmestaruusottelun jälkeen tyrmättiin Los Angelesissa 21. maaliskuuta 1963 ja kuoli myöhemmin sairaalassa saamiinsa vammoihin. Helsingin messuhallissa 14. helmikuuta 1964 Mäki oli jälleen mukana titteliottelussa. Nyt oli kyseessä Euroopan mestaruus. Mä pääsin vasta sen jälkeen, kun mä olin ottanut maailmanmestaruudesta, niin pääsin vasta ottelemaan Euroopan mestaruudesta. Euroopan mestaruudesta oli paljon vaikein päästä ottelemaan kuin maailmanmestaruudesta. Maailmanmestaruudesta mä pääsin ottelemaan 62 jo. Aika paljon riippuu näistä manastereista, promottoreista, järjestäjistä ja viimeksi oikeastaan vasta itsestä. Ammattilaisura oli Olli Mäelle suuri menestys, sillä hän voitti myös paidattomana Euroopan mestaruuden. Tittelin Olli iski 29-vuotiaalta taitavalta itäsaksalaiselta nyrkkeilijältä Conny Rudolphilta. Ottelu kesti 15 erää. Joo, vaikka mulla on aika paljon niitä keskeytysvoittoja, mutta mä en ollut, koska se on ollut, kun mulle sanottiin, että mulla on aina liian pehmeä luonte ja heillä luonte, mutta kun minä en oikeastaan voinut olla ajattelematta, että miltä toiselle tuntuu, kun sitä oikein iski. Mulla on aina semmoinen kuvitelma, että mä en halua tehdä toiselle pahaa.
Ikimuistoisia hetkiä nyrkkeilyn ystäville Olli tarjosi heti seuraavassa ottelussa, jossa hän puolusti mestaruuttaan Ranskan Aisa Hassasia vastaan muistorikkaassa messuhallissa. Ranskalaisen rajun alun seurauksena Kokkolan leipuri nyrkkeili elämänsä ottelun. Se kuuluu edelleenkin kaikkien aikojen parhaimpiin, mitä Suomessa on nähty. Ilta-Sanomain päätoimittaja käveli siitä ohi ja sanoi sille jollekin, että kohta sieltä Ollia tuua. Ja mulla jollakin tavalla silloin napahti, että jumalauta, että onko se sitten, näinkö se tässä nyt sitten yritetään käyttää. Ja sitten mä aloin pistämään vauhtia päälle ja huomasin, että mulla onkin rahdeessa varaa. Niin se vaan kävi, niin mä sen selvitin. Se oli, jotkut sanovat, että se oli minun parhaita otteluita. Ehkä olikin siinä mielessä, mutta se oli semmoinen vähän tappeluottelu. Siinä piti oikein runtailla ja että se ei auttanut mikään. Niin kuin monet sanoivat, että ensimmäinen kerran Olli näytti sillä tavalla, että se osaa tapellakin. Euroopasta ei Ollille enää ammattilaisurallaan vastusta löytynyt. Loukkaantuminen esti kuitenkin Olli Mäkeä puolustamasta titteliään ja niin saksalainen Conny Rudolph julistettiin myöhemmin ilman ottelua Euroopan mestariksi. Mutta kyllä se tuntuu vähän kenkkumalta, kun se menee vaan noin, niin ettei sitä saa puolustaa. Jos olisi hävinnyt se ottelu jossakin välissä, niin se on ollut paljon ymmärrettävämpää. Mutta kyllä se periaatteessa kyllä se aika tavalla inhottavaa oli. Ja mä kyllä sitä vieläkään voi oikein sulattaa, mutta kun siihen aikaan oli EBUssa oli saksalaisten enemmistö, niin ne päättivät siellä ja olisi tällä selvä, että ei siinä auta. Siinä pitää olla ensinnäkin tervettä kunnianhimoa, mikä se sitten onkaan. Se onkin aika tarkka juttu, mikä se terve kunnianhimo, mutta mä ainakin olen kuvitellut, että mulla on tervettä kunnianhimoa ja sitten semmoinen, että pitäisi olla oikeastaan semmoinen, jos käytetään sanaa siltä oiton tahto, tai että ei saisi koskaan tunnustaa, kun menee kehään vaikka maailmanmestarin kanssa, että mä oon nyt huonompi etukäteen. Ollimäen ammattilaisura kesti 13 vuotta ja se piti sisällään 50 ottelua. Noiden vuosien 1960-1973 aikana käydyistä otteluista Olli voitti 28, hävisi 14 ja 8 päättyi ratkaisemattomaan. Sitten aina pitää nyrkkeilyssä kuitenkin muistaa, että pitää yrittää olla mahdollisimman nopea, toista vähän nopeampia ja sitten sen toisen nyrkkeilijän ajatuksia pitää yrittää voida lukea. Mulle vasta joskus sitten 60-luvun loppupuolella kun selviämään, että ammattilaisena ollessa, että kun nyrkkeili siinä kerkesi ajatella niin paljon, niin ajatella toista, että mitähän tämä kaveri ajattelee, mitä hän ajattelee tehdä. Että se on semmoista tiettyä psykologiaa täytyy käyttää. 1940-luvulla 7-vuotiaana Jymyn tallista alkanut nyrkkeilyura kesti 30 vuotta. Menestyminen Euroopan huipulla perustui hyvään peruskuntoon ja tekniseen osaamiseen. Oikeastaan pitäisi olla, että mä oon ollut vähän liian pehmo koko elämäni ja ajan. Siis aivan täysin liian pehmo, että kyllä nyrkkeillä pitäisi olla semmoinen kovaluontoinen ajatella vaan ajatella sitä uraa ja sitä menestystä. Että kyllä siinä ei saisi ajatella, mutta kuitenkin se on hieno asia, jos pystyy sillä tavalla ajattelemaan myöskin elämää. Olli Mäki on toistaiseksi ainoa suomalainen nyrkkeilijä, joka on voittanut Euroopan mestaruudet niin amatöörinä kuin ammattilaisena. Majorkan härkätaisteluareenalla 1. elokuuta 1973 Olli otteli viimeisen kerran. Siihen päättyi tämän yhden kaikkien aikojen parhaan suomalaisnyrkkeilijän ura. Joku on kysynyt multa, että jos saisit uudestaan päättää elämästäsi, niin kyllä mä näin sanoisin, että kyllä mä päättäisin sen samalla tavalla. Ja mä olen aivan tyytyväinen jopa niihin häviöihin, tappioihin ja jopa vääryyksiin, mitä mulla on tehty. Mä oon laskenut ne näin, että ne on ihmisten heikkoutta eikä iliköyttä. Ne on ihmisten heikkoutta eikä iliköyttä, tämmöiset asiat, että minun mielestäni nyrkkeilyssä voi kuitenkin, mä voin pystyssä päin poistua kehästä vieläkin tänä päivänä aivan.
ei siinä yhtään ole hävettävää. Kyllä mä sanon ihan ehdottomasti, että se oli kuitenkin mun elämässä olisi jäänyt paljon kokematta, myöskin ne tyrmäykset ja voitot ja kaikki ja muut. Ja sitten jos mä en olisi nyrkkeilyä alkanut harrastamaan, niin mä en olisi esimerkiksi mun nykyistä vaimoa kohdalla.